Moi! Mä oon Tomas. Jotain pigialppaa. Tää siis on haus. Me mentiin nyt jotakin tähän mappiin. On nyt Pigin talossa. Ei nyt oikeastaan kiinnosta, että mikä siellä on nyt Pigi. Mutta mä ainakin ihan sille kiinni, ja mä tipun tästä pankista. Se peruspigi. Ainakaan täällä nyt kuuluu ääniä. Ansu. Se on peruspigi. Noniin. Sitten vähän parempi hahmo, mutta pikkusen itku Bratwurst tai Maatsorkin se voi olla, mutta Toi on kivan ansoja. Minä bokka. On uusi mappi Refinery, jota piti mennä katsomaan. Vähän. Tämä vaan yksi matsi. Tätä vaan yksi matsi. Yritetään. Ei tässä saa mitään. Tää on huonoa. Tää on aivan huono. Tää on surkea mappi. Älä mene pois, tyhmä siipi. Tää on kamalaa. Minä tänne, kun toi uusi mappi on toi ihan sikahuono. Se on ihan tosi huono. Tuli liikaa monstereita. Se on kauhea. Tänään niiden missio on menossa. Tänään pääsetään valkkaukseen mukaan. Ja Cover Station. House. Mark. Outpost. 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 Ei Carnival. Outpost has been selected. Player. Ei traitori. Se on huono. Bot. Bot has been selected. Hyvä. Hyvä. Me voidaan glitchata. Outpost. This is Herete. Tosiaan mä en oo tää Pigi ja tästä lähtien. Se on käykää kattoo se mun. No se on mun viime videoon se yksi mun Koala Pigi osa 2. Se on tosi hyvä. Mitä? Mä pääsin tulekaan. Ei pylly. Mä pääsen tänne tukalle. Mitä hyppää sinne? Tää on ärsyttävää ikinä. Tyhmä. Tää hyppää väärää. Tää hyppää hyvää. Hei. Tää hyppää pois. Tää mun tyhmä tyyppi. Nyt. Nyt. Pääsenkö nyt? Joo, pääsen nyt. No joo. Tässä on tää glitchi. Digit ei pääse tänne. Onneksi tää ei ole aina ammukset täällä. Joten kiva asia. Mitä? Mitä? No tää on. Miten tänne voi mennä? Pääseekö toi Pigi tänne itse asiassa? Tulipa tosta mieleen. Mä menen tän taakse. Mahtuuko tuonne sisään? Se Pigi. Ei toi Pigi pääse tänne. Ojuus mä. Glitchi.
sitten tänne. Ja Piggy tuli. Tänne pääsee vaan tuolta boksin päältä. Voidaan vaan ottaa. Mulla oli sammukset, mutta en nyt ei tarvitse näitä käyttää. Tänne sivulle ei pääse. Mä nyt glitchannut tänne taakse ja täältä nyt näyttää toka glitchi, joten mun toka glitch, jonka mä osaan, on tässä ja en nyt voi enää tehdä mitään tässä, koska tää Outpass musta on aika helppo glitchimappi kaikille, joten ei se Piggy vaan pääse. No. Tai näyttää ihanalta toi George. Miten George vai George. Sillä välissä ei näytä ihanalta tosta vaan. Okei, mä ehkä enää pääse. Nyt mä enää pääse. Game over! Hyvä. Nyt on tässä Dermission. Tää on tää sama mappi tosiaan. Mä vaan otin ton turhaan vaiheen, jos hän painan play pois. Niin tässä on nämä samat pelaajat äskeiseltä matsilta. Ja mä oon tässä nyt toi vika glitchaaja tossa. Mä oon nyt ottaa jonkun eri mapin ja yrittää siellä tehdä jotain trikkejä. Etsitään joku trikkimappi. Ehkä Metro. House on hyvä trikkimappi. Se voi trikata. Tässä on boxi. Ei tän Outpassissa jotain trikkejä. Carnival! No ihan fine siinäkin. Vaikka voi ehtiä vaikka infection. Infection on ihan fine. Se on aika vaikea. Se häiritsee nämä possut. Sitä varmaan, mutta ei mua. Mutta mä oon tehnyt 2 glitchiä tällä videolla siis. Infection has been selected. Ja siitä löytyy meille Piggy. Tää näkyy myös vähän hassuja kohtauksia tällä videolla. I'm coming for you. Mennään nyt etsiä hyvää glitchiä. Etsitään glitchiä. Se olisi täällä tynnyrin päällä. Tonne voi mennä. Voi vitsi, olipas se hyvä trikki. No joo. Tännekin vois mennä, mutta ei mä voi päästä. Tässä on mini-trikki. Eli itse tää on tyyppi. Mä haluan nyt oikeesti. Tää on ihan helppoa. Tehdä tommonen trikki, että toi liikkuu itse. Tässä on toinen tämmönen mini-hassukohta. Eli tänne voi mennä. En ehkä kauheasti videolla oo. Näitä seuraavan. Mä näyttää trikkejä. Mä vaan pääsin tässä nyt. Tän pitää olla infection. Mä voin tehdä trikkejä, kun se tyhmä Piggy. Aivan mahdoton botti. Se on upea, kun tästä tapaa kaikki. Varmaan pääse tonne mitenkään tää mun tyyppi. Kokeillaan. Jos joku vaikka
Se on trikkejä. Isä on nyt normi possu. Tässä on trikki, jossa voi trikkiä pakoon. Okei. Tota ei kannata tehdä, mulla aina käy noin. Kun mä hypin pakoon tyyppeen. Ei hyppiminen sitä ei vaan kannata tehdä. Mä oon tehnyt trikkejä vaikka Pigillä. Tai jotain autokohtaus on vaikka, että mä pääsen. Tässä on seuraava autokohtaus, että mä pääsen päälle. Tässä on autokohtaus. Win. Tässä on tämmönen aika hassu kohtaus myös. Ja siihen. Hossuun pääsee tuonne. On aika paljon näitä pitkäjalkaisia. Me sinne toiseen. Sitten mä menen tähän. Haha, muuvi. Game over. Tässä on vikatrikki. Ja näin Book 2 tekemään semmosia trikkejä. Ja on ollut 2 mapissa karnivaalissa sekä mikä se olikaan Outpostissa. Niin nyt on Book 2 joka mappi, mitä se voisi olla. Täällä me nyt lähdetään tekemään pikkutrikkejä. Aika haastava tehdä tästä trikkejä, mutta ymmärrän. Mä teen tätä aika trikki glitches video. Hassuja kohtauksia. Tässä on seuraava. Mä en kiinni tuollakaan. Mä en tiedä, koska mä en jaksa odottaa. Mä mentiin Voukkaan 1. Ja nyt on intermissioni täällä. Ja mä en nyt jaksa tätäkään katsoa, joten sorry. Mutta näin mua kiinnostaa vaan nämä pelit. Joten mua kiinnostaa tää intermission. Mua kiinnostaa vaan joku uusi mappi. Vaikka Plants. Plantissa trikkejä vähän odottakaa. Sorry. Ja. Outpost. Tää on semmonen mini-trikki. Tää on hyvä. Players push bot. Tyhmää. Miks toi vaihto? Eikö saa ottaa samaa? Nuubityyppi. Toi oli sellainen, ei saa ottaa samaa. Saa niin tehdä. Se on vaan nuubi. Tehdään samalla mapilla vähän trikkejä. Sorry. Jos tää on sama mappi, niin anteeksi siitä. Mutta tämä on sama mappi, eli anteeksi. Mutta mä teen pientä trikkiä. Siitä mun yhdestä trikistä ei oikein päässyt ulos täältä Outpostista. Toinen trikki on, että mä etin porkkana. Tämä ottaan, kun on nyt blue key täällä. Tää ei ole vielä käytetty. Seuraava trikki on se, että se pegi jää kiinni ja mä oon sen päällä. Mä oon nyt eka ottakaa porkkana. Heitän tää nyt sille ponylle.
Ei tätä trikkiä voi nyt. Se otti väärän. Vähän sellainen outo trikki, että toi liikkuilee. Puuni. Se oli hassu kohtaus, mutta on nyt tää tyhmä Devil, joka vähän jahtailee. Ja ottanut sitä Pigiä. Kattokaa tämmöstä minitrikkiä. Täällä on tämmönen mini outo trikki, jos on syntyy joku, niin tän päällä voi olla tämmöinen sotilaa. Kai näette. Okei, mä jäin ton matkaan. Eli tässä oli tämmönen mini autotrikki, että mä olin mennä tuon lisin päälle. No ei mä tuon sutilon päälle, kun se liikkuu. No nyt vähän pakko se tekemään. Ja. Käytän tämmösiä glitchejä. Okei, täällä on siis tää kakkamappi. Ja tää on Piggy. Nyt voi näyttää noista Piggy-hahmoa taas. Samaan telättää intron. Okei, mä en oo se Piggy ainakaan, joten tässä on tämmönen midi trikki, että mä voin olla ton päällä. Sitten kun ne löytää ton, niin päällä voi olla ton paanioton. Mikä ääni tossa on? Onks toi meusi? Kato. Tuon päälle voi mennä! Okei. Toki nyt ei näitte. Mausin päälle voi mennä. Mutta nyt mennään Board 1 vähän tsekkailemaan mitä tilanne se on. Toi oli sen verran tylsää ottaa. Outcast. Pylly. Kyllä näitä tästä vähän trikkää aika paljonkin, mutta se väliin. Tällainen trikki. Se lähti. Tyhmä. Joten pian. Nyt alkoi toinen matsi taas. Nyt on seuraava trikkipaikka, joten gallery. Joten käytin tönii tätä. Autoponi. Kauhus. Tulikin nyt se pääse. Tää on tämmönen mini trikki. Mä pääsin taas tää väliin. En mä nyt huomannut, mutta mä pääsin siihenkin tällä videolla. Täällä on seuraava tämmönen mini trikki, jota mä näytän pöydällä. Ja se on jotenkin, mä pääsin ekalla kierroksella jonkun takia. Tän päälle voi mennä, kun tää boksi on auki. Okei. Käydään seuraavaan mapin parissa. Okei, mä näen, että joku hyvä mappi, jossa on glitchi. Sikäli jotain tämmösiä trikkejä
glitchejä, koska glitchejä ikinä. Otetaan 2 glitchiä. Ja vaikka plants. Hausia. Hausissa mulla on semmonen trikki. Ainakin trikkiä. En halunnut schoolia, mä halusin hausia. Hausia sinne sitten. Nyt sinne mennään tekemään vähän trikkiä. Ei, beer. Ja takaisin peltohahmoilta. Minun tehdä sen trikkiä sillä. Mutta mä voin tehdä trikkivideon osa 2 joskus. Terhästä sieltä. Ei. Mami batsi. Onko tämmönen mami batsi? Hymppi. Tää on se paikka, jossa George Kossu nähtiin viimeksi. Ja siellä yksi, mulla pitäisi olla jotain trikkejä täälläkin. Ja meille ainakin. Saatiinko toi koodia? Koodia saatiin. Ja laudat. Tyhmää. Koodialaudat. Musta nopea. Mennään nyt toiseen. Nyt tyhmän nuubi pigi.